Ui, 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 vittu, yes! Yes, juhlat! Uhuu! Ai, ai, ai! Se on 1000 tilaajaa sitten. Otetaan sille. Ai, ai, ui, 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 ui. Kiitoksia kaikille rakkaat tilaajat, niin uusille kuin vanhoille. Thank you everybody for subscribing this beautiful channel. Yeah. Ai saakeli, se on kyllä hienoa. Tosiaan sunnuntaina meni 1000 tilaajaa rikki tässä mun kanavalla sitten, niin mä ajattelin, että mä teen tämmöisen juhlavideon siihen sitten. Kuten kuvasta näkyy, tässä on Lapin kulta olutta oikein juhlan kunniaksi sitten siihen. Mutta niinku, semmonen, mitä mä nyt oikeasti voisin asiaakin sanoa tässä, niin siis mä aloittelin tätä unboxeria kuvaamaan tuossa pari vuotta sitten, about, se oli, olisiko se ollut 2016 toukokuussa tai jotain, kun mä kuvasin ihan huvikseni ensimmäisen unboxing-videon tosiaan, että kun mulle tuli joku laatikko jostain, en mä tiedä, menkää kattoon, mä en muista mitä siinä oli siinä laatikossa, niin mä ihan omaks huvikseni kuvasin, niin kun mä unboxasin ja katsoin, että mitähän mulle tuli postissa. Enkä mä nyt sillä lailla ikinä ajatellut, että, niin kuin, että kiinnostaako tää ketään. Mutta niin kuin ihan tosiaan niin kuin omaks huviksi ja niin kuin sellainen myöhempää referenssiä varten kuvasin tämmöisen. Että voi niin kuin myöhemmin katsoa, niin mitähän silloin on tullut hankittua ja näin. No toisaalta ehkä taka-ajatuksena siinä oli, että mä tein tommosia videoita, mä niin sanotusti promotoin videospace.fi-sivustoa sitten myös, että niinku tarvii saada jotain sisältöä siinä. Mutta niinku kuten kuvasta sitten, tai niinku tilaajamäärästä ja videoiden määrästä, joita on muuten reilusti yli 100 jotain semmoista, mä en nyt tarkkaan sitäkään muista. Kuten näistä voi huomata, niin homma on sitten alkanut vähän hieman lähteen lapasesta ja elää niin sanotusti omaa elämäänsä. Että tässä sitä ollaan, 1031 tilaajaa, kun siellä nyt oli. Että, ai saakeli, se on kyllä kova. Ja tosiaan niin kuin joku ehkä voi sanoa, että minä huijasin. Mä edelliseen videon pistin, mä pistin sinne XXX Naughty Tapes. Pistin lisänimen siihen otsikkoon. Ja siis mä vannoin, että mun ei ollut tarkoitus niinku mitenkään huijata hakusanoissa eikä mitään. Mä vaan pistin piruuttaan siihen, että siis kyllähän se paikkaansa pitää, koska edellisessä videossa mulla oli niinku melkein täyslaatikollinen aikuisten videoita, niin mä ajattelin, että mä pistän huvikseni siihen perään sitten XXX Naughty Tapes. No vittu, sieltähän tuli hirveä katsojavyöry. Mitä siellä on kohta 60 000 katsojaa sillä videolla, ja nämä kaikki tyypit, ilmeisesti mä en pysty mitään muuta keksiä niin kuin selitykseksi tähän kuin sen avainsanan, koska se löytyy XXX Naughty hakusanalla niin kuin ensimmäisten joukossa ainakin tällä hetkellä YouTubesta se mun edellinen tää todella rohkea pornovideo. Että siellä on kaikki pornon nälkäiset intialaiset ja pakistanit, ne on pakistanilaiset, niin ne on niin kuin siellä hakutulosten kärjessä, mikä on tullut katsomaan sitten täällä, kun tämmönen karvainen suomalainen mies sitten höpisee suomeksi paskaa ja unboxaa sitten vähän pornovilmilaatikkoa. Joo, että niinkin voi käydä, että täytyypä sitten alkaa harrastaa tämmöistä niin kuin avainsana hommaa enemmänkin, että XXX6 very good porn videos, jotain semmoista. Kyllä meidän katsojia tulee, että muistakaa se YouTuberit sitten. Joo. But in English, I also like to thank all people who do not speak any Finnish and wondering what the fuck I'm talking about. But I'm thanking everybody who has subscribed to this channel and who probably have been browsing my videos and probably like VHS tapes and stuff and like unboxing. And I promise you that I will later do something in English, but right now I'm still currently working on that pile of fucking tapes over there, so I will do this in Finnish, and maybe later I will do some exclusive videos containing something, has to do something about Finnish tapes, or maybe imported tapes, but in English, because I believe There is people who do not speak Finnish but would like to know a little bit more about Finnish video scene, but I will do that sometimes later. But thank you for you too for
subscribing the channel. Right. Mutta ei mitään, taas suomeksi takaisin, niin mulla on tuossa vielä 28 laatikkoa vielä unboxaamatta, että mennään tällä unboxerilla sitten about vuoden loppuun mennessä asti ja vähän ehkä ylikin mennään sille. Ja sen jälkeen, kun mulla loppuu noin laatikot, mä en nyt oleta, että mä niinku saan niinku, siis lisää, 100 laatikkoa lisää taas niinku videonauhoja. Toivottavasti en, koska niinku, täällä ei oikeasti enää ole tilaa noillekaan. No anyway, niin sen jälkeen mä voisin tehdä sitten niinku vähän tommosia niinku spesiaalimpia videoita, mitkä niinku käsittelisi tiettyä ohjaajaa, tiettyjä elokuvatyyppiä tai tiettyä levittäjää, niistä puhua lisää sitten, mutta niinku hei. Nyt vaan seuraavaksi mä menen kuvaan tohon vähän unboxailua ensi lauantaille sitten, mutta laittakaa tähän vaikka kommenttikenttään semmosia ideoita, mistä te haluaisitte nähdä niinku, että mä sitten myöhemmin tekisin videoita, niin mä aina tykkään kyllä niinku, tykkään tota niin, lukea näitä ja otetaan haaviin näitä kyllä sitten ja pistetään mietintä myös, joo. Ja toki live-lähetyksiä on tulossa aina sitten kuukauden viimeinen lauantai, pyrin pitää sen aikataulun, mutta niinku se, niistä sitten myöhemmin lisää. Joo, mutta hei vittu, kiitos, thank you everybody, kiitos kaikille, yes, mennään jatkamaan näitä ja huu, all right, hyvä meininki.